on tää mietompi kuin toi toinen. Kyllähän tosta ylöspäin se pitää vaan löytää lappulattia. Lappulattia vaan. Muistaa löysätä vaan ajoin. No, jos on muuttuu niin saarnamalla. Vitu huu. Jaa, mun aavikko saa mennä sama hyppää. Renkiä menee tuolle ja no, oli just! Perkele! Mikä Honda mies? Onko kaasua tarpeeksi? Tulee se! Ei ollut. Ei voi sanoa, että tuli niinku ihan lentämällä. Ei pääse! Pääse, ei, no pääse! Ei, ja kato sit, kun siinä on tullut noin spoorit. Kyllä se aika helpon näköisesti nousee tän mäen. Propellakin oli vauhtia melko paljon. No niin, nyt Honda mies. Ja vittu, sulla on kauhea vauhti. Ei muuten päässyt. Se jää tohon ylös kiinni. Siellä on liikaa vauhtia tuohon alus. Tai no liikaa ja liikaa. Pove. Häh? Loppuu pove. Ihan selvä. Akku loppuu. Ei, kun poveri loppuu tosta. Niin, joo.